Moikissan ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden ASMR-videon pariin. Tänään tällä videolla mä jutustelen teille ja laitetaan vähän kylpypommia veteen ja katsotaan, että millaista ääntä siitä syntyy. Teen vähän muitakin ääniä ja toivotaan, että tää video auttaa sua rentoutumaan. Mutta nyt laita silmät kiinni. Laita kuulokkeet korville, jos on mahdollista, koska tästä pystyy
tuossa astiassa. Mut sit kun sitä vähän sekoittaa, niin sieltä näkyy paljastuu tällainen ehkä vähän liilaako vesi. Ja kunnes tosta lähtee toi pinta pois, niin sit se on luultavasti sellainen pinkki liila. Mutta nyt mulla on vielä toi toinen puolikas kylpypommia, toista kylpypommia, niin mä laitan sen nyt myös tähän veteen, niin kuunnellaan, että kuuluuko siitä samanlaisia ääniä. Täältä kylpypommin sisältä paljastui tällaisia sinisiä hiutaleita, jotka on tällaisia vähän niinku kartonkia tai pahvia, jotka sit sulaa tähän veteen. Ja tuoksu on tällä hetkellä raikas, ehkä vähän niinku vanilja. Ja nyt tää pinta muuttui tällaiseksi valkoiseksi. Eli pinta on valkoinen, mutta sit kun tuolta sekoittaa, niin on tällainen pinkki toi vesi. Ja tuoksu vallottaa tän koko huoneen. Nyt musta tuntuu, että nää kylpypallojen äänet alkaa riittämään. Ja tosta vedestäkään ei enää kuulu ääniä, kun ne kylpypallot on sinne sulanut kokonaan. Joten nyt mennään takas vähän puhumaan ja sit mä teen vähän erilaisia ääniä vielä. Mä vähän rapistelen tällaista vaahtomuovia. Tällainen valkoinen klöntti, mitä on yleensä pakkauksissa. Ja katsotaan, että millaista ääntä tästä tulee. Katsotaan millaista ääntä syntyy, kun laitetaan vettä tällaiseen vaahtomuoviin. Siitä ei varsinaisesti syntynyt mitään erikoista ääntä, mutta se muovi suli mun käteen saman tien, kun siihen meni vettä. Tässä on vielä lisää kuivaa muovia. Ja nyt kun mulla oli sormet märät, niin tääkin meni tällaiseksi tahmeeksi klöntiksi heti. Ja jos olisi